Terve vaan! Olen Jetro Staven, 28-vuotias freelance-valokuvaaja Helsingistä. No, alun perin kotoisin Lappeenrannan läheltä Taipalsaarelta, jos joku ihmettelee, miksi minä puhun tälleen hassusti. Mutta kuitenkin ajattelin pitkän pohdinnan jälkeen alkaa pitää jonkinnäköistä videoblogia, joten tässä tulee. Ensimmäisenä aiheena ajattelin aloittaa tällaisella itsepohdiskelulla kuin miksi kuvaan häitä, koska häät on ehkä näkyvin osa minun duunista, mitä minä teen. Se on hyvä kysymys, koska minä muistan silloin, kun minä opiskelin vielä valokuvausta ja mietin pitkään silloin, että en todellakaan ikinä tule kuvaa häitä. Hirveä paine, kaikki tapahtumat on silleen, ne tapahtuu kerran, se on pakko saada kaikki kuvattua, järjetön määrä kuvia, hirveä duuni siinä. Minä mietin silloin, että miksi kukaan haluaa oikeasti kuvata häitä. Ja sitten kesällä, koska se nyt ollut 2013, mulla oli opinnot jo suht loppusuoralla ja sitten ilmaantui tällainen chanssi kuvata häitä. Yksi mukava pariskunta otti yhteyttä ja kyseli, että kuvaanko häitä. Ja sitten pitkään mietin, että no, kai sitä voisi kokeilla. Voipa ainakin sitten sanoa, että on tullut sitäkin puolta tehtyä. Ja sinne sitten lähdettiin untuvikkona. Otin niin paljon selvää kuin vaan ikinä pysty hääkuvauksesta ja kaikesta mitä siihen liittyy, mitä pitää olla, jne. Ja sitten se menikin tosi hyvin. Sitten jäi semmoinen fiilis, että tämähän onkin tavallaan aika siistiä. Että ne paineet, mitkä oli aluksi pelottanut, niin ne olikin oikeastaan aika hyvä juttu, koska sitten tuli keskityttyä paljon enemmän niihin yksittäisiin ruutuihin, yksittäisiin tilanteisiin. Ja jotenkin siinä alkoi kelaamaan valokuvausta silleen, kuin sitä pitäisi ajatella lainausmerkeissä. Silleen, että siinä oli jotenkin tosi läsnä ja tosi kiinni. Ja oikeastaan minä en ollut hääkuvausta edes ajatellut sen syvällisemmin ennen noita häitä. Ja sitten sen jälkeen minä mietin kanssa paljon, että miksiköhän me oli aina hyvä fiilis jostain häiden kuvaamisesta, mitä me oli aikaisemmin vierastanut niin paljon. Ja sitten me aloin enemmänkin miettimään sitä koko konseptia, että voiko siitä saada mitään kauhean syvällistä kuvaa tai muutenkaan mitään irti niin kuin valokuvaajana. Ja sitten mitä enemmän minä ajattelin sitä enemmän minä tuli vaan siihen tulokseen, että tostahan nimenomaan saa irti. Se on onnellinen juhla. Toki sen takiakin sitä on siistiä aina kuvata häitä, koska yleensä on hyvä tunnelma, ihmiset on hyvällä päällä. Mutta se millaisia tarinoita tällaisesta päivästä pystyy saamaan. Lapset leikkimässä, vanhempien tapaamista, jotkut tapaa ensimmäistä kertaa. Ja tämmöisiä niinku pieniä hetkiä, sellaista onnea ja sellaisia just pieniä tarinoita pitkin päivää siellä täällä. Ja sitten se muodostaa niistä semmoisen kokonaisuuden. On tietty, nämä portretit nyt sitten rakennetaan aina enemmän tai vähemmän, mutta niistäkin tulee tavallaan osa sit sitä kokonaisuutta. Ja jotenkin sitten tulin siihen tulokseen, että okei, että ehkä tässä nyt sitten onkin jotain. Että pitäisikö jatkaa näiden häiden kuvaamista. Ja niistä jätin sitten koukkuun. Nyt alkaa olla semmoset 100 hääparia kuvattuna ja homma jatkuu. Hääkuvauksessa haastavinta on minun mielestä nimenomaan sen aidon tunnelman välittäminen ja se, että ne hetket tapahtuu vaan ja ainoastaan yhden kerran ikinä. Katot hääparilla on siisti hetki, sä oot kaukana jossain, oot kuvaamassa sitä, nyt se hetki tapahtuu, missaat sen puolella sekunnilla, klik, hetki ohi, that's it. Sitten se on missattu. Itelle ehkä sen dokumentaarisen kuvaamisen lisäksi, niin portretit on kyllä se juttu. Minä tykkään äärimmäisesti kuvata portretteja. Niin jotenkin se semmoinen yhdistelmä hääparin ohjaamista
ja pientä sattumaa, pientä hetkeä niissäkin. Minä monesti juttelen hääparille tosi paljon ja laitan ne kattele ja keskittymään toisiinsa enemmän kuin pyydän niitä katsoa kameraa tai mitään semmoista perinteistä poseerausta. Niin jotenkin se yhdistelmä, tavallaan sellaista rakennettua kuvaa, totta kai ne on viety sinne tiettyyn paikkaan ja rakennettu kaikki kulissit tavallaan valmiiksi, mutta sitten, että siellä saat sen hääparin sinne rentoutuu ja sitten, että niillä on joku ihan oma hetki, niin jotenkin se yhdistelmä on tosi siisti. Et monesti siisteimmissä hääkuvissa, niin nimenomaan noissa portreteissa, niin se on yleensä se juttu, joku tosi pieni juttu. Et kaikki on kohdillaan, joo, nämä kuvat näyttää ihan siistille, mutta sitten siihen tulee joku pieni hetki. Ja välillä se voi olla myös ulkopuolinen tekijä, että hääparin sommitelma näyttää kivalta, joo, ne on hyvässä asennossa, mutta sitten tulee esimerkiksi joutsenet. Minulla yhdessä hääkuvauksessa kuvattiin Helsingissä tuolla Seurasaaressa portretteja, niin oli tosi sumunen aamupäivä, milloin niitä kuvattiin ja yhtäkkiä sumun seasta lentää 2 joutsenta. Klik klik, 2 kuvaa, that's it. Katon kamerasta, yes. Ai helvetti, nyt tuli kova. Et ne voi olla välillä myös tommosia ulkopuolisia elementtejä. Mä tykkään tosi paljon aamuvalmisteluista. Musta se on jotenkin aina siisti, kun ollaan kampailla ja meikkauksessa laitetaan vaatteita. Siinä on jotain sellaista ilmapiiriä, mitä ei oikein ikinä muualla oo. Se semmonen pieni jännitys, semmonen odottaminen ja ylipäätään siinä on aina jotain sellaista tosi kutkuttavaa. Sitä on kiva kuvaa. Siinä on siistiä se, että yleensä morsian unohtaa täysin kuvaajan siinä aamulla, sillä on niin monta asiaa mielessä. Niin sit kuvailla tosi herkullinen tilanne, kuvata sellaisia tosi aitoja tilanteita ja semmoista jännitystä ja säätöä ja sit ne meikkaukset sun muut, niin ne on mielenkiintoisia. Siinä tietysti myös pääsee tavallaan sinne kulisseen taakse, ettei ne kuvat ole aina siitä hääpäivästä. Ja sit yksi, mikä minun lempiasioita häissä on ehdottomasti ne lapset. Niistä saa luotua tosi siistejä tarinoita, ne leikkii ja ne on jotenkin niin hauskaa, kun monesti kuitenkin häissä on sellainen virallinenkin tunnelma ja sellainen, että ollaan puku päällä ja nyt ollaan hienoina häissä ja sit lapset tilaa se tunnelma ihan täysin hyppäämällä jonkun sedän naamaa tai roikkumalla jostain telineistä tai portaista ja mielestäni siinäkin on jotain tosi siistiä, että se tuo tavallaan yhden lisäulottuvuuden koko siihen hääpäivään, hääkuvaukseen. Mutta joo, tässä nyt tällainen videoblogin avaus. Saa heittää kysymyksiä, saa ehdottaa aiheita ja ajattelin jatkossa tehdä behind the scene videoita joistain kuvauksista, kenties jotain laitearvosteluita. Mutta ehdottakaa ihmeessä minulla aiheita. Otan mielelläni vastaan. Onko hiukset hyvin? No ihan sama. Mitä minä selitän?